Ja budu gadat. Lähinnä kai se on linjaan pelaava kokoonpano, joka pitää varmistaa. Niin. Monesko teillä on? Mitonen. Ne on nää tässä seinän vieressä. Ai se on pitkä tässä. 1, 2, 3. Joo, näinhän se on. Ei kai nyt todellakin. Ne ovat tänne reunalle. Ei kyllä mun on. Ai nyt tälle puolelle Tuts 2, Lahti, Itä-Helsinki ja Matikka 3. Sitten nyt voi jo järjestystä, eli
tulee ykkönen, kakkonen ja kampiitti kolmonen tähän. Thank you.